Joo, tässä taas. Jatketaan koululaisten ongelmilla. Lahdessa on jouduttu rajoittamaan jopa oppilaiden vessakäyntejä, koska ne on käyttänyt sähkötupakkaa, eli tätä vapetusta kai sinänsä, että se on ihan joissain koulussa riistäytynyt käsistä sinänsä, ja jotkut oppilaat ottaa myös luokassa oppitunnin aikana sinänsä, että tässä tulee, niin kuin, tulee vähän työllistystä opettajien lisäksi jo, ja kouluterveydenhuoltoa sinänsä. Eli sähkötupakka on noussut ykkösongelmaksi sinänsä. No, tupakointi ja muu sinänsä on jollain tavalla onnistuttu saamaan vähemmän, mutta sähkötupakointi, joka on joku uusi, joka on in. Toivottavasti se menee pois muodista jossain vaiheessa, mutta tässä on kai sinänsä, että jotain on tapahtunut, kun tässä lahtelaisessa Lähteen koulussa, niin kuin sanotaan, että melkein tuhannen oppilaan koulussa huomattiin, että oppilaat sopi kännykällä vapetustreffejä vessoihin jopa koulutuntien aikana, että pari-kolme koululaista menee vessan koppiin vapettamaan sinänsä, että tässä tapauksessa on vähän koidettu rajoittaa sitä vessakäyntiä sinänsä. Eli oppilaita takaverikoidaan oppitunneilla näitä vapelaitteita koko ajan. Eli tässä on kai jotain mennyt vähän pieleen sillä tavalla. Tässä voidaan niin kuin oikeasti mennä niin kuin se katsoa sen lasten vanhempien puolelle, että mitä siellä on sinänsä. Ja sitten kun sitä on tarpeeksi sitä massaa sinänsä, niin osa näistä oppilaita, jotka käyttää, niin koittaa haalia lisää ihmisiä ympärillä ja muita, jotka tekisivät samoin sinänsä. Seura tekee kaltaiseksi hyvässä, pahassa ja rumassa kai tässäkin sinänsä. Eli tässä ollaan nyt vähän vakavassa tilanteessa, jotkut sanoivat, että hyvinvointialueelle siirtyy tämän vuoden alussa sinänsä, ja no, ei ole kokemukset, ei ole kovin hyviä tässä vaiheessa. Eli päihteiden käytön havaitseminen, ennaltaehkäisy ja yhteistyö kodin kanssa on vähän niin kuin, no, vähän heikentynyt kai tässä vaiheessa. Ja kouluterveydenhuolto sakkaa pahasti sinänsä. Tässä kai voisi sanoa, että mitäs ne vanhemmat edellä sen pienet tulee perässä sinänsä. Eli kun kaikki käyttää, sinänsä on terveysongelmia, ylipainoa, vähän liikkuvuutta ja muita vastaavaa. Ja tässä niin kuin sanotaan, entistä nuoremmat käyttää sinänsä yläkoulusta kai 12% sinänsä. Ja se aiheuttaa sitten ongelmia sinänsä. Minkäs teet? Kauppaa käydään koulujen pihoilla ja muilla, niin joissain tapauksissa velaksi ja sitten velan perintää. Ja no, sehän on hauska tilanne tässä vaiheessa. Eli katsotaan nyt, miten tämä homma menee sotkuiseksi. Toivon mukaan tämä on vaan niin kuin nuorille joku vaan pieni vaihe sinänsä, mutta joissain koulussa se on nähtävästi päässyt pahaksi, ja no, mitä sitten tehdään sinänsä? No, täytyy katsoa. Ehkä jotain keinoja ruvetaan keksimään, kun tilanne menee tarpeeksi pahaksi sinänsä. Mutta tässä kai kysyy, että mikä se kodin vastuu ja muita vastaavaa. No, siellähän se yleensä se viimeinen pysäkki sit on sinänsä. Ja no, aikuistoko ja kärsikö sitten seurauksia sinänsä? Sä oli vaan, että julkinen terveydenhoito joutuu maksamaan siitä. Ja ihan kuin, niin kuin sillä ei olisi tarpeeksi ongelmia tässä vaiheessa. Tässä kaikki. Jatko.